Onks ruokaa valmista? Mä kehottiin sairaus mun paino. Mitä hittoa te teette? Lihapulli ja perunamussi. Ihan niinku se pyysitkin. Ja lettua sit jälkkäriks. Jep. Tää vispilä tässä vaan sammahtaa. Mä en tiedä. Oliks ne perunat sitten liian raakoja? No sammuttakaa se uuni nyt ennen kuin tulee tulipalo, herra jumala! Joo. Mä sammutan tän. Miten te voitte sotkea tälleen? Mä tiedä, kokkaus aika sotkus tuohon. Tää on melkein sytty tulipala. Hei, älä rupee nillittää. Paitsi noin lihapullat ainakin ihan täydellisiä, niissä ei mitään vikaa. Haluatko maistaa? Joo, ei kiitos. Mä yritin vaan ilahduttaa sua. No kuule, mä ilahtuisin tosi paljon, jos sä nyt alkaisit siivoa täällä. Ja sä kans. Joo, no mut mun pitää kuitenkin mennä, mulla on aika kiire. Mihin? No vaan lätkää. Et oo tosissas. Et sä voi nyt vaan lähteä. Miehen haluu miehen menot. Jos mä oikein muistan, niin sä lupasit siivota, jos mä kokkaan. Onni, et sulla onni mukana. Hei, kiitti vaan, tosi reilu. Janne on hirveä sotkee. Niin, jos sä haluat muuttaa senkaan yhteen, niin paras aika tottuu. Vai tällaiseen?